Moikka ja lämpimästi tervetuloa taas tälle uusimmalle videolle, jonka teen yhdessä mun puolison kanssa. Mä oon Reetta Enroos. Jouni Enroos. Edelleen samat nimet täällä jatkaa. Me ollaan tässä jo vähän niin kuin puoliksi lomamoodissa, tai Jouni onkin jo lomalla ja mulla on jo vähän sitä kohti, mutta otettiin tämmönen vähän extempore video, tuli tässä vielä loman kynnyksellä semmoista tarvetta aiheelle, joka on itse asiassa, josta multa on kysytty jo niin kuin vuosien ajan monta kertaa, ja nyt tuli semmoinen jotenkin sysäys siihen, että tehdäänpä tästä tämmöinen pieni video. Toivottavasti saataisiin pidettyä tää lyhyenä tänään. Alle puoli tuntia. Se olisi meillä tavoite. Toivottavasti saataisiin pysyttyä siinä. Miksi me lähdettiin tämä video siis tekemään nyt aiheena on tämä, että miten voisi saada sitä puolisoa, toista ihmistä, jonka kanssa tätä matkaa kulkee. Joskus se voi olla joku muukin lähimmäinen kuin puoliso, mutta yleensä se kysymys tulee puolison kohdalla. Niin miten voisi saada tämmöisen niin kuin sisäisen työskentelyn, tunnetyöskentelyn matkalle. Ja lähtökohtaisesti tämä kysymys siis tulee siihen, että miten miehen voisi saada tekemään tällaista sisäistä työtä, tunnetyöskentelyä ja puhumaan niistä asioista. Eikä välttämättä just sitä, että pitäisi lähteä tekemään sitä työtä, mutta että miten miestä voisi saada niin kuin puhumaan ja sanottaa näitä asioita enemmän. Ja mä saan siis tästä paljon kysymyksiä. Mä oon saanut jo vuosien ajan, koska Jouni on ihanan kova puhumaan. Joskus mä oon sanonutkin, että mä voisin lainata sua jollekin mun ystäville, että voisit joskus käyttää sitä puheen tarvetta niin kuin, ja sitä lahjaa myös heidän kanssa, koska me puhutaan aika paljon. Se on totta. Ja mä siis on somessa jakanut sitten aina välillä tätä asiaa ja muutenkin, ketkä meitä tietää tunteeni. Niin sitten kysyy sitä, että miten toi on mahdollista, miten voi saada miehen puhumaan. Ja tätä voi nyt sitten soveltaa, jos se tilanne on toisinpäin, että pitäisi saada sitä, tai toivoisi, että haluaisi saada sen oman puolison niin kuin naisen puhumaan. Tai sitten se voi olla joku ihan muukin ihminen. Niin vähän soveltaa näitä samoja ajatuksia kyllä. Kyllä siihen. Niin multa kysyttiin siis tässä nyt viimeisimpänä, mistä tämä lähti, niin kysyttiin tuolta someen kautta, että voisiko saada jotain vinkkejä siihen, että miten voisi saada miestä avautumaan. Ja valitettavasti kuitenkin tähän heti kärkeen sanon, että meillä ei tule mitään semmoista helppoa vinkkilistaa, eikö vaan? Joo, ei tule ihan semmoista suoraa, mitä voisi soveltaa. Mutta Joo, mä Jounilta sitten kysyin, että mitä sä näin miehenä ajattelet, kun multa kysytään tämmöistä vinkkilistaa tai vinkkejä, niin sitten Jounilta tuli niin ihanasti ajatuksia ja vastauksia jotenkin myös, että miten moniulotteinen asia tämä on, niin sitten sit päädyttiin, että no tehdään tämä video, vähän tenkin sitä kyselyä ja Jouni saa myös itse nyt sanottaa sitä asiaa, vähän ajatuksia, mitä kokee tässä ja meidän taustasta pitäisikö muutama sana kertoo lähtökohtaisesti, miten meillä on tää lähtenyt ja sulla käyntiin, niin haluatko kertoa muutaman sanan? Joo, kiitos. No ensinnäkin hienosti alustettu, kiitos, hyvin alustettu, että tästä on helppo jatkaa puhumista, mutta no meillähän oli varmaan sillä tavalla, että ei itselläkään niin puhuminen aina ollut silleen verissä, että asioista, tunneasioista, kaikista muistakin asioista, mitä liittyy tämmöiseen ehkä vähän syvällisempiin juttuihin, niin se on pitänyt kuitenkin opetella. Ja sitten, että on voinut opetella, niin se on vaatinut sitten myös turvaa, että on pystynyt alkaa puhumaan niistä asioista, mitä vaikka kantaa sisällään tai minkälaisia vaikka erilaisia kipuja on ollut sisällä, niin se on pitänyt opetella. Ja sinällään on ollut hyvä, että kun on ollut hyvä kumppani, kenen kanssa on opetellut, kun on kokenut paljon turvaa ja sitten myös luottamusta, niin sitten on ollut tosi helppo puhua. Mutta miten sä itse niin näet sen, että mitenkö se meillä on lähtenyt liikkeelle tämä? Että Niin, no ehkä sillä se ihan lähtökohta, siis kyllähän vaikka omakohtaisesti niin itse on aina ollut, niin kuin on pystynyt puhumaan tunteista ja sanottaa mulle, se on tullut vähän niin kuin äidinmaidossa, se kyky ja se, että se on semmoinen puhuminen on ollut aina itselle semmoinen, se on ollut helppoa. Mutta sitten sulla lähti siitä, kun sä lähdit sun omaa matkaa käymään, niin sulla lähti sitten enemmän tämmöisen niin kuin holistiseen näkemykseen, holistisen ihmisnäkemyksen kautta sitten se puhuminen ja ne tunteet ja se, miten ne tunteet on siellä kehossa ja miten ne elää ja mikä se on se vuorovaikutus. Ja sä pääsit siihen energiakäsitteeseen, miten se energia ja tunne-energiat elää tässä meidän välillä. Niin
niin sä lähdit sit, kun sä lähdit sitä omaa matkaa käymään, niin kuin sen kautta. Ja tämähän oli mulle hebreaa. Ja näinhän mä sitä sanotin aina, että kun Jouni sit alkoi niitä käymään, niin meillä se on tosiaan mennyt niin päin, että tämmöisen niin kuin enemmän just tämmöiseen holistiseen, ehkä myös energeettisen näkemyksen kautta, niin sä oot ollut meillä se niin kuin ensimmäinen kulkija siinä. Ja meillä se kokemus on ollut tosiaan niin päin, että periaatteessahan sä voisitkin kertoa, miten sä oot saanut mut tähän mukaan, koska mä en ymmärtänyt näitä asioita, että miten sä sanot niistä tunteista ja siitä peilistä, miten me ollaan peilejä toisillemme ja miten ne tunteet ja siinä niin kuin vaikuttaa, niin meillä se tosiaan oli niin päin, että mä olin se niin kuin jarruttajatyyppi ja sä toit mulle kirjoja. Sä toit mulle eri asioita, että luepa tätä. Ja mä tiedätkö, kun mua ei kiinnosta, koska mä en ymmärrä näistä yhtään mitään. Että mulla se oli se näkemys siitä, niin kun mä olin silloin terveydenhoitajan työssä, niin se oli silleen, että me käytiin siellä niin kuin mielen tasolla, puhuttiin niitä asioita ja sitä puhetta, että se oli mulle tuttua. Mutta sä lähdit menemään syvemmälle ja se oli mulle tosi outoa. Joo, mä voisin ehkä sen verran peruuttaa tässä, kun aluksi tosiaan puhuttiin sitä, miten saisi niinku puhumaan vaikka just puolison tai miehiä näistä asioista, niin sitten niinku, että tietenkään ei ole mitään semmoista yksiselitteistä, että näin se tulee aina menemään, mutta useasti on niin, että kun itsellä on vaikka käsittelemättömiä asioita sisällä tai semmoista tunnepuolen kipua tai jotain traumoja tai jotain tämmöistä, mitä kantaa niinku mukanaan riittävän pitkään, sitten kun tulee semmoista painetta ulkoa, että elämässä tapahtuu erilaisia asioita, mitkä saa sitten mahdollisesti sitä kipua liikkeelle, niin sitten ehkä lähtee se semmoinen, että on tarve tunnistaa sen tarpeen, että nyt olisi kiva, kun näitä asioita voisi jollekin avata tai puhua, että pystyy niin näyttämään sitä haavoittuvaa puolta itsestä. Ja niin se oli itsellekin, mä muistan silloin siitä nyt on sitä kohta 14 vuotta, mä muistan kun me tavattiin ja sitten mä koin semmoista hyvin ehdotonta rakkautta sulta. Mitä mä en ollut, vaikka mulla oli aikaisemminkin pitkiä parisuhteita, niin mä koen, että siinä on jotain semmoista tietynlaista syvempää turvaa ja luottamusta siinä. Niin mä muistan sitten, kun mä aloin puhumaan sulle näistä asioista ja sitten lähti ne asiat, mitä oli kantanut niin sanotusti omassa repussa pitkään mukaan, alkoi tulemaan sitä esiin. Ja sitten mä muistan, kun putosin vähän niin kuin polville, niin aloin itkemään. Mä kysyin, että mitä kulta mulle oikein tapahtuu nyt? Nyt alkaakin vähän herkistymään. Sitten alkoi tulemaan kaikkia semmoisia itkemättömiä suruja ja kaikkia muitakin tunnejuttuja, paljon semmoista epämääräistä ahdistusta ja pelkoa ja kaikkea tämmöistä, kun tulee esille. Ja sitten muistan, kun kävin juttelemassa ekaa vähän terapeutin kanssa niistä asioista ja sitten se oli jännä, kun mä olin jonkun aikaa siinä jutellut hänen kanssaan ja sitten se ohjasi mut tämmöiset, että mulle voisi tehdä tosi hyvää tämmöinen niinkö energiahoito. Ja mä ajattelin, että mä voin kyllä kokeilla semmoista ja se ohjasi mut tämmöiseen, että hän oli itsekin käynyt tämmöisellä energiahoitajalla, että eka niin se energiahoitajan kanssa keskusteltiin tuntiin niistä asioista, mitä oli niin mielessä ja mitkä mahdollisesti painoi ja sitten sen jälkeen tehtiin energiahoito, että siinä tuli myös tämä kehollinen puoli sitten mukaan ja siitä se lähti niin itselle liikkeelle. Että ja tämä oli vielä, kenelle hän ohjasi, hän oli niin psykiatrinen sairaanhoitaja. Joo, hän oli sairaanhoitaja koulutukselta. Että yhdisti ne molemmat. Yhdisti ne molemmat, niin se oli silleen, niin että huomasi, että kun itsekin aluksi vaikka just juttelin sen terapeutin kanssa, niin huomasin, että tämähän on tosi kiva, että joku kuuntelee mua ja joku on kiinnostunut mun asioista ja on sinällään turvallinen ihminen siinä, että mä sain kertoa sitten kaikkia asioita, mitä olin kantanut mukana, mutta sitten huomasin, että se oli tosi kiva, että sitten siinä yhdistyi vielä sinällään se kehollisuus, että päästiin enemmän niiden tunteiden äärellä, sitten myös vapautettiin niitä sieltä kehosta sen energiahoidon avulla. Siitähän sitten itsellä kiinnostuin tosi monesta erilaisesta niin hoitomuodostakin, että miten sen lisäksi, että tuntee niitä tunteita, niin miten sitten niitä voi mahdollisesti kehosta vapauttaa. Että esimerkiksi vaikka Rosen terapiassa kävin silloin ja se oli sekin oli tosi hyvä kokemus. Ja siis hyvin monessa muussakin eri jutussa kävin ja kokeilin erilaisia juttuja. Niistä sitten oppi pikkuhiljaa huomaamatta, mikä on itselle hyväksi ja mikä tekee hyvää. Ja totta kai siinä samalla niin helpottui kaikki tämmöinen puhuminen asioista ja yhteys niihin tunteisiin, mitä oli kantunut mukanaan, mutta mitkä ei ollut niin jäsentyneitä ja mitkä eli siellä kehossa omaa elämää, mutta niihin ei ehkä ollut riittävästi turvaa pysähtyä niiden äärelle silloin aikaisemmassa elämässä. Niin, sitten. Niin ja sitten se tavallaan sulla lähti varmastikin siis se sun matka juuri siitä, että tietyllä tapaa kun se kipu kasvaa sisällä riittävän suureksi. Se voi olla fyysinen kipu tai se voi olla henkinen kipu. Joo.
niin sitten tavallaan kun se kasvaa siellä, niin se niin kuin pakottaa lähteä hakemaan. Ja sitten sä löysit näistä hoitomuodoista sitä apua ja helpotusta. Kyllä, joo, ja se varmaan just onkin näin, että kun jos palataan siihen alkuperäiseen ajatukseen, että miten voisi alkaa puhumaan tai miten ehkä puoliso alkaisi puhumaan, niin mä näen ainakin, että siihen ei ole mitään tosiaan yksiselitteistä vastausta, mutta yleensä, että vaikka toinen kovasti toivoo sitten, hei, että voisitko sä nyt tehdä jotain asioille tai voisitko alkaa puhumaan, niin se ei välttämättä ole, se ei ole se ulkoinen juttu, että se niin kuin sysää toista puhumaan, vaan se on se, että se ihminen tarvitsee itse jonkun asian, mikä sysää. Se on joku, se voi olla, sisällä voi olla tosiaan sitä kipua, mutta sitten se voi olla se paine sinällään ulkona, että ei niinkään, että se puoliso toivoo, vaan jotain muuta tämmöistä, että saattaa tapahtua jotain asioita, mitkä aktivoi, nostaa niitä kipuja ehkä pintaan. Ja sitten sitä kautta on helpompi sitten lähteä liikkeelle, kun se ei ole sen toisen tai sen lähimmäisen ehkä toiveesta, vaan sitten se, että se saa sen omakohtaisen kokemuksen, että hei, että nyt on kyllähän hyvä ehkä käydä puhumassa tai tehdä näille asioille jotain, mitä kantaa mukana. Koska että se lähtee aina niin kuin itsestä. No kyllä se varmaan lähtökohtaisesti, silloin se on ehkä pysyvämpi ja parempi, kun se lähtee itsestä, eikä niinkään, että toinen pakottaa tai toivoo, että nyt olisi hyvä jotain tehdä. Niin kyllä mä koen, että se on paljon parempi se muutos, kun se lähtee itsestä ja sit sä otat itse vastuuta niistä asioista, mitä sä kannat mukana olla tekemään itse asioita niiden eteen. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että jos näin tekee ja lähtee sille polulle, niin kyllä elämä sitten tukee ja auttaa ja tuo niitä oikeita ihmisiä, tilanteita ja paikkoja, asioita ja tapahtumia eteen, ketkä sitten auttaa siinä. Joo, ja sitten se voi käydä just niin kuin, sitten taas kun sä lähdit niin kuin syvemmälle juuri tähän niin kuin, että sulla lähti se kehon ja mielen yhteys ja kaikki se, just se holistinen kokonaisuus meissä, mikä mulle oli sitä hebreaa. Sitten kun sä puhuit niistä ja toit niitä kirjoja ja muuta, niin sit ethän säkään saanut, vaikka sä yritit mulle tuoda niitä kirjoja. Ja mä joskus luin jotain, mutta kun mä en ymmärtänyt niistä. Ja mä en ymmärtänyt, mitä sä puhut. Ja ethän säkään saanut sillä, kun sä yritit mulle tuoda niitä, että et käsitätkö sä, niin kun mulla ei ollut mitään tarttumapintaa siihen, niin se oli tosi vierasta. Niin ethän sä saanut mua sillä niin sanotusti, että sä nyt yrittänytkään muuttaa mua, vaan se oli se hyvä tarkoitus sulla, että mä niinku löytäisin ne asiat sillä tasolla, millä sä ne koet. Ja mullahan sitten taas, mikä se herättäjä oli siihen se, että sä sit ostit mulle energiahoidon. Mä olin käynyt tällä samalla energiahoitajalla kyllä aikaisemminkin. Ja koin siis aivan ihanaksi nämä keskustelut ja se hoito. Mutta mä koin silloin, että mä jotenkin ajattelin, että se hoitaja on vaan niin ihana ja siinä tapahtuu jotain ihanaa, mikä mua rentouttaa kyllä, mutta mä en päässyt siinä vielä niin syvälle niin kuin tähän kokonaisuuteen. Niin sit sä ostit mulle käynnin sit tämmöisessä energeettisessä jäsenkorjauksessa, mikä oli sit enemmän semmoinen niin kuin ihan niin kuin kehollinen juttu. Niin sitten taas, ja mähän en itse halunnut maksaa sitä, kun mä ajattelin, että se oli ihan huijausta, että nämä voisi jotenkin vaikuttaa kehoon nämä menetelmät. Niin se oli mulle, se oli päräyttävä kokemus. Ja sit siitähän se mulla taas niin kuin lähti, että sä kyllä ohjasit mua lempeästi sinne, että mä menin sitten käymään. Ja sit kun mä kävin siinä, niin se oli mulle kehollinen kokemus. Ja se kokemus, mitä siinä tapahtui, niin se herätti mulla sen tiedonjanon. Ja mulle tässäkin että näkee, että miten tärkeä se on se kokemuksellisuus. Että jos toinen kaataa jotain tietoa tai yrittää selittää ja ei ole mitään tarttumapintaa siihen, niin sitä ei välttämättä oikeasti niin kuin ymmärrä. Niin kun mä sain sen oman kokemuksen ja se sytytti musta sen tiedonjanon ja mä halusin lähteä opiskelemaan näitä asioita ja selvittää, mitä musta tapahtuu, niin sit se niinku aukas. Sit se lähti mulla taas tosi vauhdilla aukeamaan se kaikki maailma, että mitä tähän liittyy. Kyllä, no se oli tosi tärkeää, että sä saat sen oman kokemuksen ja just se, että vaikka itsekin oli monta vuotta käynyt näissä erilaisissa hoidossa aina silloin tällöin ja tehnyt tätä omaa sisäistä matkaa ja perehtynyt hyvin laaja-alaisesti kaikkea, millä voisi niin tehdä itselleen hyvää monesta eri näkökulmasta. Niin sitten se, että vaikka mä kuinka kerroin sulle niistä, niin ne niitä vähän tippui kuin vesi hanhen selästä. Että vaikka mä olin niistä innoissani niin ehkä sä näet, että hei, että kyllä noi niin auttaa toista ja ne tukee se hyvinvointia, niin ei, kun sulla ei ollut sitä kokemusta, niin... Kyllä. Ja sitten just siihen, taas kun palataan siihen alkuperäiseen, että miten niin voisi saada sen toisen niin kuin puhumaan enemmän ja siihen, kun me ei koskaan voi tietää, mikä se toisen polku on. Että onko se jonkun polku se, että elämässä tulee niitä erilaisia
ulkoisia paineita ja haasteita ja sitä sisäistä kipua sen myötä, fyysistä tai henkistä kipua. Että se niinku pakottaa ihmisen hakemaan jotain, että mistä mä voisin saada apua. Että onko se niinku se väylä vai onko sitten jollekin ehkä just vaan joku yksittäinenkin niinku voimakkaampi kokemus tai joku oivallus. Että se voi olla joku ihan hetki, joka niinku lähtee avaamaan sitä ihmisen tietoisuutta ja maailmaa. Ja sitten se voi mennä myös vähän niinku sykleissä, että kun jos saa jonkun kokemuksen tai se vähän niinku aukeaa, niin sitten voi olla, että se kaikki voi tuntua eka liialta, sitten tulee vähän takapakkia, että se tulee pikkusen niinku vaiheittain lähteä aukeamaan se. Joo, ei siihen ole varmaan mitään semmoista, että kukaan ei osaa sitä etukäteen määritellä, että mikä on kenenkin polku ja ei kukaan pysty sanomaan, että mistä pitää aloittaa. Että siinä on varmaan paljon erilaisia vaihtoehtoja, mitä sitten menee, mutta kyllä se varmaan lähtee kuitenkin sitä ihmisen omasta, että hän niin tekee haluaa jotain. Hän haluaa tehdä jotain näille mahdollisille asioille. Se on vähän niin. Ja kyllä ainakin itse tässä nyt sitten aika pitkään ollut kulkenut sitä polkua, että on hakenut itselleen kaikkia asioita, mitkä on niin auttanut hyvinvoinnissa ja sitten se, että on vähän tutkinut itseensä syvemminkin, niin kyllä mä sanon, että siitä on ollut aika paljon apua. Että niin sekä, että ymmärtää itseään, jos ei ihan täysin, niin hyvin paljon ja paljon enemmän kuin silloin aikoinaan ja ymmärtää sukupolvia ja miten he on toiminut ja ymmärtää niin tosi paljon muitakin ihmisiä ja näkee, että semmoinen tietynlainen myötätunto ja lempeys ja kaikki tämmöinen ymmärrys ja tietoisuus asioista, niin se on niin auennut ihan eri tavalla. Että kyllä tämä on ollut silleen, vaikka se ei aina ole niin helppoa, vaikka kohdata jotain omia tunteita ja kipuja, mitä on painanut joskus villasella, kun ei ollut ehkä riittävästi siinä hetkessä ihmisiä ympärillä, kenellä olisi voinut kertoa niitä ja käydä lävitse, niin sitten se, että se on ainakin tosi palkitsevaa. Että se, että on tehnyt semmoista työtä, että on tutkinut itseensä vähän omia varjojaan ja kaikkea sitä kipua, mitä on kantanut mukanaan, ehkä tahtomattaankin, niin se on ollut kyllä sitten tosi palkitsevaa, että kyllähän silleen niin elämä avautuu paljon syvemmin. Että kyllä mä oon niin sinällään, en voi sanoa, että kannustan ketään, mutta kyllä mä ainakin voi omakohtaisesta kokemuksesta ja toki monen muunkin kanssa on jutellut, niin kyllä moni on sanonut, että on ollut kuitenkin elämä parhaita juttuja myös, vaikka on ollut se, että se ei ole aina mukavaa. Niin, se ei ole aina helppoa se. Ei se helppoa ole. Tämähän se on, että helpompi ratkaisuhan monesti on ottaa se joku pilleri, oli se sitten burana-kipuun tai joku muu lääke johonkin muuhun ahdistukseen. Ja ei sille joskus ne on todellakin tarpeen niitäkin, mutta se voi olla helpompi tai se voi olla helpompi uppoutua työnarkomaniaan tai niinku harrastuksiin tai mihin vaan semmoiseen, mihin saat keskitettyä se energia, että viihteeseen, mihin alkoholiin tai mihin vaan semmoiseen, millä saa turrutettua ja vähän niin kuin siirrettyä eteenpäin asioita, mitä mahdollisesti olisi ehkä joskus hyvä pysähtyä katsomaan, mitä kantaa sisälleen. Ja näinhän tämä on vähän sama asia kuin jos sä toivot, että vaikka puoliso lopettaa tupakan polton tai kuka tahansa tai vaikka alkoholin käytön, niin se täytyy aina lähteä sekin niin kuin itsestä käsin, että ne voi käydä jossain meetingeissa tai tehdä jotain, mutta jos ei itsellä ole sitä jonkinlaista sisäistä tarvetta ja motivaatiota siihen, niin ja tuleehan sitä hyvää oloa sitten, kun ajattelee, että alkaa vaikka miehenäkin tekemään tämmöistä työtä, mitä yhteiskunnassa ei yleensä ole tehty, että miehet kun ei yleensä itke ja miehet nähdään kuitenkin sille eri tavalla kuin naiset. Naiset on enemmän tunnepitoisia, puhuu enemmän tunteista ja näin, mutta kun meillä miehilläkin on ne tunteet ja meillä on samanlaisia tarpeita kuin naisilla, että me tahdotaan, toki voi olla, että niistä ei ole niin tietoisia niistä tarpeista, että niitä saattaa tyydyttää sitten jollakin muulla, mutta se, että meillä on kuitenkin tarvetta sille, että joku näkee meidät, joku kuulee meidät, joku rakastaa meitä, joku ottaa meidät viereen, puhuu meille kauniita asioita tai puhuu meistä hyvää, niin meillä on samalla tavalla ne tarpeet, mutta kun miettii vaikka, että sota-aikakin on aika lähellä ja sieltä on tullut aika haavoittuneita miehiä rintamalta ja sitten on pitänyt vaan tehdä ja laittaa yhteiskuntakin pystyyn, niin siellä ei ollut ehkä tilaa tämmöisille pehmeämmille arvoille ja sille niin kuin herkemmälle ja haavoittuvammalle puolelle meissä. Että silti, että ne asiat on meissä kuitenkin, niin sitten se on aika palkitsevaa, että voi silti olla niin kuin vaikka vahva ja raamikas mies, ja silti sä voit puhua oikeasta asioista ja kokea semmoista syvempää merkityksellisyyttä ja näyttää sun tunteita ja haavoittuvuutta ja puhua vaikka sun tarpeesta, mutta silti sä voit olla mies, käydä salilla, olla vahva ja voimakas. Että ne voi olla sekä että, eikä niin, että vaan joko tai. Ja tosi hyvä, kun sanotit tuota, koska joo, todella.
Ja sitten muutenkin niin se on hyvä, niin siksi oli myös ihanaa, että sä tulit tähän, että tehdään tämä yhdessä, koska se voi olla niin tosi tärkeä myös niin nyt ennen kaikkea niin miehille nähdä ja kuulla sitä niin miehisempää kokemusta siitä ja että sä sanotat ne asiat, koska miehillä ja naisilla on myös, me ollaan erilaisia. Meillä on, naisilla on lähtökohtaisesti vahvempi se feminiininen energia ja miehillä maskuliininen energia ja silloin se on erilaista se niin kuin miten me eletään ehkä tunteita läpi, miten me koetaan, että se voi olla hyvin erityyppistä. Ei tietysti, että kaikilla naisilla on samanlaista ja kaikilla miehillä samanlaista, mutta joskus se voi sitten olla vaikka, että joku mies katsoo, vaikka seuraa puolisonsa sitä työskentelyä, niin se voi tuntua tosi vieraalta, koska se on enemmän feminiininen tapa, naisellinen tapa, hyvin tunteikas tapa käydä niitä läpi, mutta tosiaan miehellä se voi olla vähän erityyppistä. Kyllä. Paljon samoja elementtejä ja samoja menetelmiä voi käyttää, mutta silti siinä on se tietynlainen ero. Kyllä, mutta kyllä itse ainakin olen huomannut sen, että kun aika paljon tuntee ihmisiä, on tavannut elämäni aikana, niin kohtuullisen vähän on ollut vielä niitä miehiä, kenen kanssa on pystynyt puhumaan niin silleen syvemmistä asioista. Ja se ehkä johtuu siitä, että aika harva on vielä tehnyt silleen syvemmällä tasolla sitä sisäistä työtä. Että sitten itsekin on silleen kohtuu herkkä ja aistii asioita, niin huomaa, että lähtökohtaisesti on melkein ollut aina helpompi puhua niin kuin vähän vaikeimmista asioista ja niin kuin ilmaista tunteitaan vaikka niin kuin naispuolisten ihmisten kanssa. Että onneksi on jonkun verran niin kuin myös miespuolisia, kenen kanssa voi puhua vaikeista asioista, mutta se olisi kyllä niin kuin tosi mahtavaa tai tosi kivaa, että niitä tulisi vielä lisää, koska se on myös ihan mahtavaa, tai siis se olisi tosi mahtava voima, että miehet vois keskenään keskustella ja sinällään niin voimautua ja parantua niistä kivuista, mitä kannetaan niin sukupolvien ylittä vaikka kaikista sota-ajoista ja kaikista, niin ihan se olisi tosi mahtavaa, että myös miehet vois, yleensähän naiset kerääntyy, naiset kerääntyy erilaisiin piireihin ja näin. Tai sitten jos menee johonkin tapahtumiin, retriitteihin ja näin, niin siellä on yleensä paljon enemmän niin naisia, mutta kohtuu pieni määrä on miehiä. Niin sitten se olisi tosi tervehdyttävääkin. Että mutta toki ei voi osoittaa ketään sormella tai syyllistä, että miesten pitäisi, mutta se, että sitten kun on aika ja mä luulisin, että varmaan ehkä enenevissä määrin nyt ja tulevaisuudessa on se aika, että tulee miehetkin enemmän puhumaan ja miettimään näitä asioita ja hakeutuu semmoiseen yhteyteen. Ja siis ihan mahtavaa, että sä näytät esimerkkiä omalta osaltasi niin kuin tässä ja toivottavasti myös kyllä mä näen, että se varmasti miehillä alkaa vahvistua ja laajenemaan se. Se olisi tosi hienoa kyllä. Kyllä. Ja kyllähän me ollaan just tätä, ollaan monta kertaa puhuttukin sitä, että kyllä ne miehet on kuitenkin, niitä on, mutta ne on verrattain harvassa. On niitä vähemmän ainakin vielä. Ja kyllähän se huomaa, kun käy jossain, itse kun vedän tapahtumia tai itse kun käyn jossain tapahtumissa, retriiteillä tai muuta, niin siellä on se joku kiintiömies tai maks 2 ehkä. Mutta se on vähemmässä. Kyllä, ja se on varmaan se kuitenkin se semmoinen haavoittuvuuden näyttäminen ja se, että voi näyttää myös niitä vähän vaikeampia puolia, koska ei ne ole kuulunut siihen historiassa välttämättä niihin malleihin, että mieskin voisi olla, en tiedä onko se heikko oikea sana, mutta haavoittuva ja voisi vaikka välillä itkeä ja näyttää pelkoja ja tämmöistä, niin ei sillä ollut ehkä tilaa ja sijaa. Se vaatii niin paljon sitä kanssaihmisen turvaa, että tietää, että jos mä nyt näytän vaikka näitä pelkoja tai kerron jostakin häpeäkokemuksesta, niin sit että se toinen ei hylkää ja torju, koska sitten ollaan niin semmoisilla asioilla, mitkä on lähellä tätä sydäntä ja niitä kipuja. Et silloin, jos on semmoinen riskikin, että voi tulla niin kuin hylätyksi ja torjutuksi, just kun on näyttämässä ja kurkottamassa, että hei, että nyt mä haluaisin näyttää, niin se vaatii niin kuin tosi paljon turvaa. Ja sinällään on myös hyvä tiedostaa, että kun lähtee puhumaan näistä asioista, en tiedä, onko se nyt oikein, että lähtee hakemaan apua, mutta lähtee niin puhumaan, on se sitten puolistoa, ystävä tai joku voi mennä terapeutin luokse, niin sitten se, että kokee sitä syvää turvaa siinä, että se on niin semmoinen aika niin ykkösprioriteetti, että jotta niitä syvempiä asioita voi turvallisesti tuoda esiin ja kertoa vaikka sitä häpeäkokemuksesta tai peloistaan, niin se vaatii sen turvan ja luottamuksen, että toi toinen ei nyt käännä selkää ja hylkää, vaan että mä oikeasti on arvokas ja hyvä ja rakastettu, vaikka mulla on tämmöisiä juttuja, mitkä ei ole ehkä ennen tullut nähdyksi. Niinpä, kyllä. Ja tämähän koskee naisia ja miehiä molempia. Kyllä, totta kai naisilla on se sama juttu, mutta miesten on ehkä vielä askeleen verran vaikeampi näyttää niitä, koska ei ole niin ehkä syvää yhteyttä niihin
niin niihin vaikeampiin tunteisiin tai niihin omiin pelkoihin. Tai Se sitten, on niin vielä kauempana niin, sieltä. ja sitten, että uskaltaisi niin vielä näyttää jollekin ja kertoa, että mä oon tämmöinen haavoittuva, että mäkin oikeasti pelkään vaikka jotain. Tai mua hävetti tänään joku asia. Ajattelen harvoin kuulee sanoa, että mulla on häpeä nyt tästä. Niin, kyllä. Ja sitten kuitenkin suomalaisilla on aika paljon häpeää. No se ei ole ehkä tämän videoaiheen, mutta siitäkin voisi puhua, tai pelkoja. Että kyllähän me kaikki tunnetaan kuitenkin koko ajan jotain, mutta se, että niistä puhutaan aika vähän. Ja sitten se, että kyllähän meillä monissa elää tiedostamattaankin ne mantrat ja uskomukset, että isot pojat ei itke tai mies ei puhu eikä pussaa. Niin sitten se, että tavallaan niin ne on sellaisia sanontoja ja uskomuksia, mitkä vaikka me varsinaisesti näin ajateltaisiin tai vaikka me kasvatettaisiin meidän lapsia vähän toisenlaiseen, niin sitten et sen niin näkisi itsessä, niin ne on kuitenkin aika vielä niin lähellä nämä sanonnat ja myös aika vahvoja. Mä tähän ehkä, kun mä kurkkasin kelloa, niin miten voi olla mahdollista, että meillä on kohta jo puoli tuntia mennyt. No sitten pitää kyllä olla. Mutta mä sanon vielä, jotain vielä. vielä tärkeän jutun siitä myös, että on myös näissä tilanteissa aina tärkeää niin kuulostella sitä, että jos nyt on se tilanne, että toivoisi, että se toinen ihminen lähtisi niin aukeamaan enemmän. Niin ajatteliko sä vaikka, että nainen toivoisi, että se vaikka se mies... Niin, joo. Tämä oli sitten toisinpäin. Niin, mitä mies toivoo kummin päin vaan, mutta... Molemmat on mahdollisia. Niin, molemmat on mahdollisia, mutta tässä enemmän sitä huutavaa tarvetta tuntuu olevan niin, että te miehet niin kuin lähtisitte niin kuin, aukeamaan näihin. Niin se, että sit aina muistaa se, niin kuin ehkä 2 asiaa siinä, että miettiä ensisijaisesti aina sitä sen peilin kautta, että koska me ei voida muuttaa ketään muuta kuin itseämme. Se on se, mitä me voidaan. Lähtökohtaisesti näin, niin. Että ehkä lapsia voi, mutta ei niitä ja ohjata, mutta tämmöisessä, kun puhutaan lasten kanssa, se on kaikki niin eri, niin kuin, eri näkökulma siihen. Mutta siis se, että me ei voida sitä puolisoa lähteä muuttamaan, niin sitten me voidaan niin kuin lähteä, että mitä tämä herättää musta itsessäni. Että muistaa aina sen peilin, niin kuin ihan kaikissa ihmissuhteissa. Niin se, että se toinen ihmissuhde on aina se peili. Ja jos se herättää mussa jotain yksin jäämistä, hylätyksi tulemista, että mulla ei ole niin kuin, että mä en voi puhua näistä asioista, että yhteyden puutetta, vaikka se, että mä en pääse tämän ihmisen kanssa yhteyteen, rakkauteen, niin sit on aina hyvä aina kuitenkin kuulostella, että mitä tämä herättää mussa, ja kun toi puoliso on noin kaukana, niin herättääkö se mussa ehkä sittenkin se mun oman yhteyden tarpeen, mikä mulla on jäänyt se yhteys, se tunnepuolen yhteys, vaikka vajaavaiseksi lapsena mun omien vanhempien kanssa, tai mikä se onkaan, niin kuin, tai vaikka se herättäisi vihaa. Mitä tahansa. Kaikki niin tunteet on mahdollisia. Niin sitten tavallaan, että näkee sen peilin, että onko, koska sitten se voi olla, että se puoliso on tavallaan näyttelemässä siinä sitä roolia, että niin kuin, että se onkin se isä, johon ei ole saanut sitä tunnepuolen yhteyttä. Että varmasti monella saattaa olla juuri se niin kuin isäsuhteeseen se, että jos ei ole saanut sitä tunneyhteyttä isään, niin sitten se puoliso näyttää sitä. Kyllä. Sitten se, niin kuin ne omat sisätyöt on myös aina merkityksellisiä tässä niin kuin suhteessa siihen puolisoon. Ja siitä on sekin vanhempi video täällä YouTubessa mulla se sisäisen työskentelyn ABC, mutta missä vähän käy läpi tätä dynamiikkaa siinä välillä. Ja sitten toinen asia, mikä on niinku tärkeä, sen oman sisäisen työn, mitä mä oon valmis, niinku onko mä valmis vastaanottamaan edes sitä, niin sitten toinen se, että antaako se toiselle tilaa. Et sekin on niinku hyvä huomata ja muistaa, että joskus, jos me kovasti yritetään puskea jotain asioita, meillä on paljon odotuksia, toiveita, paineita, niin se saattaa sitä vähän niinku vetää lukkoon sitä tilannetta. Että annettaisikin se tilaa sille toiselle ja katsottaisiin, että jos mä nyt teen tietoisesti tähän tilaan, että lähtisikö se toinen niin kuin tuottaa jotain oma-aloitteisesti, että se kaikki semmoinen paine ja puskeminen, niin se vähän voi viedä toista lukkoa. Me ollaan huomattu tätä meidänkin välillä niin kuin, molemmin päin, että jos on se paine, se odotus johonkin, niin sitten se toinen menee lukkoon ja se menee vaan kauemmas. Mutta joo, toi on kyllä tosi hyvä, kun toit tuon peilin vielä esille, että kun mekin kannetaan kuitenkin kaikissa ne keskeisimmät asiat on varmaan nimenomaan ne, niin just tämä yhteys, rakkauden tarve, nähdyksi ja kuulluksi tulemisen tarve, ja sitten kun miettii, kun mainitsin jossakin kohtaa vaikka ne sodat, niin kyllä siellä on aika haavoittuneita miehiä, ketkä on tullut rintamalta. Naiset on sitten sillä aikaa pitänyt taloa pystyssä ja sitten on alettu rakentaa yhteiskuntaa. Niin kyllä siellä varmaan, niin kun lähdetään katsomaan sukupolvien ketjujakin jo, kyllä, todella. Niin se, että kyllä siellä varmaan on ollut puutteita siinä yhteydessä, ja sitten se, että
miten me kannetaan mahdollisesti tiedostamatta niitäkin malleja mukana, mutta vaikka se ei olisi pelkästään niin heti tämä lähimmäinen, vaikka tämä suhde omaan isään tai äitiin, niin siitä voi tulla tosi kaukaakin kaikkia juttuja, niin se on niin sinällään tosi tärkeää katsoa asioita laajastakin näkökulmasta ja just sitä, että mitä kaikkea on mahdollisesti jäänyt itse vaille tai koko sukulinja on jäänyt vaille. Joo, tämähän siis perhekonstellaatiotyöhän on ihan, jollekinhan saattaa olla avaavampaa, että on vaikeampi katsoa sitä itseä, niin lähteekin tämmöisen perhekonstellaatiotyön kautta niin kuin näkemään sitä ketjua. Joo, ja sitten mikä on itsellekin, mikä on se sopivin kellekin, mutta mikä vaan avaa silmiä ja huomata sitten, että hitsi, että tuossa kohtaa, kun on joutunut tekemään tosi paljon töitä ja pitämään sillä tavalla vaikka, onko se nyt perheen kasassa tai maatilan kasassa, että ei ole ollut niin tilaa välttämättä näille, että on pitänyt vaan tehdä, niin sitten se, että siellä on jäänyt kuitenkin vähän niin ehkä puutteita just tietyissä kohdissa. Se saattaa nyt sitten näkyä, kun nyt on enemmän, meillä on ruokaa saatavilla ja talotkin lämpiää jo sähköllä tai maalämmöllä tai jollakin, ei tarvitse siihen peruselämään niin paljon laittaa paukkuja välttämättä, niin sitten nyt voi olla enemmän tilaa ehkä mahdollisesti parantaa niitä toimimattomia malleja, mitkä on kulkeutunut ehkä pitkäänkin meidän mukana ja tiedostamatta. Ja siis tämähän on, mä näen, että tai koen, että tämä on tämän aikakauden niin kuin meidän sitä työtä. Se on sitä. Että aikaisemmat sukupolvet on jälleen rakentanut Suomea ja nämä puitteet, missä me saadaan nyt niin kuin olla, niin sitten se, että tämä on isosti sitä tämän niin kuin, että mikä on meidän tehtävä niin kuin täällä. Että sitä, joo. Ja sitten vielä tähän, jotta me päästään lopettaa, ettei tästä tule taas tunnin video, kuten viimeksi vahingossa lipsahti, niin sitten aina just, tai muistutuksena vielä, että se puoliso ei ole välttämättä aina just se paras, että se niin kun siinä ei ole aina helpoin sen puolison tuoda sitä. Ja esimerkiksi säkinhän olit tuonut mulle vaikka niitä jotain kirjoja ja sä olit sanonut jotain asioita. Ja sitten kun mä kävin energiahoitokoulutusta, niin sitten mä olin se, että vau, mieti tällainen ja näin. Sitten sä olit ihan silleen, että no niin, että kyllähän mä oon vähän niin kuin sanonut tätä, mutta mä en ollut vaan niin kuin kuullut sitä. Ja sama on taas tapahtunut toisinpäin, että mä joskus silloin, kun sä kävit omia asioita läpi, niin sanotin sitten tiettyjä asioita sulle. Ja sitten niin kuin, se ei vaan niin kuin uponnut suhun, sä kävit jonkun ammattilaisen luona. Ja sitten sä tulit aivan uutena ihmisenä silleen, että vitsi tämmönen. Niin, mä oon sanonut tästä monta kertaa, että se on hyvä niin kuin muistaa, että joskus kun se tulee liian läheltä, niin siksi on niin kuin löytää just niitä erilaisia väyliä, että mistä voisi saada ehkä ulkopuolella. Se voi olla joku ihminen, läheinen tai sitten joku ammattilainen, eri menetelmä. Siinä on paljon erilaisia vaihtoehtoja. Niin, ja toiset lähtee kehollisuuden kautta, että mulle se on ollut heti se kehollisuus enemmän ja toiselle se voi olla just se perhekonstellaatiotyö. Valtavasti on mahdollisuuksia, siis että mikä kellekin sopii ja sitten voi kokeilla useampiakin juttuja ja sitten joku tuntuu, että tämä on. Ja ne elää aikakausittain, että nyt voi olla, että vuoden käy perhekonstellaatiossa muutaman kerran, sitten voi olla jotain muuta ja ei siinäkään ole mitään oikeaa tapaa. Mutta ehkä siihen, jos päättäisiin siihen, että sitten kun molemmat on tehnyt sisäistä työtä, sinäkin olet tehnyt sisäistä työtä ja minä olen tehnyt sisäistä työtä ja asioista on paljon puhuttu ja pyritty ottaa vastuuta niistä asioista, mitä kannetaan sisällä ja niin sitten se on aika hedelmällistä. Että kun niistä voidaan keskustella ja kannetaan itse vastuun, niin sitten jos mua alkaa vaikka vähän ketuttamaan joku teikäläisessä tai nostaa jotain tunteita, niin sitten, että mä en kaada sitä sun päälle, vaan että mistähän tämä nyt voisi johtua. Ja totta kai mä koen ne tunteet itse ja oon niiden kanssa, mutta sitten mä voin puhua ja keskustella niistä ja sitten toinen voi että okei, että hyvä kun kerrot ja näin, että se tuo semmoisen, no se auttaa paljon. Niin just se motivaatio vähän, että miksi tätä lähtisi tekemään. Niin, että se on tosi palkitsevaa ja kyllä mä sanoisin, että jollakin aikavälillä niin varmasti se niin kuin parantaa ja lujittaa parisuhdettakin, kun sitten vaihtoehto on se, että niistä ei puhuisi tai vaikka toinen vaan puhuisi ja toinen ei puhuisi, niin kyllä mä sanon, että se voi olla yksi semmoinen parisuhteen kulmakivi, että se tuo sitä yhteyttä sinne ja se tuo sitä haavoittuvuuden näyttämistä sinne ja sitten se niin kuin lujittaa sitä ja se tuo myös turvaa ja luottamusta, että kun niitä asioita jaetaan yhdessä mietitäänkin, että vaikka niistä ei oltaisi aina samaa mieltä, niin silti niistä voi puhua vaikeistakin asioista yhdessä. Ja sitten, että jos menee vähän yli, niin sitten voi pyytää anteeksi ja pahoitella, että hei, mä oon pahoillani. Ja muista, että me ollaan inhimillisiä. Me tehdään virheitä ja niistä opitaan, mutta se, että me voidaan puhua. Niin ja sitten se on, niin täytyykin lähti ihan liikuttaa mua. Jotenkin se, että on niin kuin, tää on valtavan kaunis kasvun matka yhdessä. Joo, ei ole ollut aina helppoa, mutta tässä ollaan. Tässä ollaan. Ja paljon on puhuttu. Niin. Paljon on puhuttu, vaikka mä olisin voinut joskus lainata sua niille mun ystävillekin puhumaan. Mutta siis
se just niin kuin sanoit, lujittaa ja se on, niin kuin, se on tosi kiitollista. Ja siinä tulee se rakkaus pysyy ja vahvistuu ja se niin kuin... Kyllä, ja kyllä niin itse niin. näkee tässä kaiken tämän, kaikkien näiden juttujen jälkeen, mitä on käynyt lävitteenä, että kyllä se, niin se semmoinen myötätunto ja hyvin syvä ymmärrys kaikkea kohtaan lisääntyy. On se sitten omia vanhempia tai mummoa ja pappaa tai ketä tahansa kadun kulkija, ketä tulee vastaan, niin sitä katsoo niin eri perspektiivistä, että, että välillä liikuttaa, kun niin näkee ihmisiä ja kaikkea sitä, että miten niin näkee ihmisiä. Tietenkään ei välttämättä aina tiedä, miltä heistä tuntuu ja mitä ne kantaa mukanaan, mutta kun osaa peilata vähän omien juttujen kautta, mitä me kuitenkin kaikki kannataan tavallamme mukana, jotain, kaikissa meissä on samanlaisia tarpeita ja näitä, niin se on antanut tosi paljon niin mahdollisuutta nähdä asioita eri tavalla. Ja siihen tulee se niin hyväksyntä, ymmärrys ja rakkaus. Kyllä. Ihan siis kaikkia kanssa ihmisiä kohtaan, kyllä todella. Mutta nyt lopetetaan. Nyt lopetetaan, ettei tule liian pitkä tästä. Niin joo. Kiitos, jos jaksoitte kuunnella. Kyllä, kiitos, jaksoit kuunnella ja jälleen kerran ihana, jos sieltä tykkäät videosta, kommentoit videoa, jaat jollekin ehkä, joka haluaisi kuunnella tämän, niin nyt lopetetaan, että ei tule ihmiselle se heti, että nyt oli liian pitkä. Mehän voitaisiin puhua tästä vaikka 3 tuntia tässä. Ja kun nämä oli niin meidän näkemykset ja kokemukset, eihän mekään olla oikeasti. Me haluttiin vaan puhua asioista niiden nimillä, mitä me koetaan ne. Ja ei ole yhtä oikeaa. Ei todellakaan, että ei me olla mitään ammattilaisia kertomaan, että miten pitäisi toimia, vaan sitten nämä oli mitä me nähdään ja mitä me on koettu ja opittu. Kyllä. Kiitos sulle ihan tosi paljon, kun tulit. Kiitos, kun sain tulla. Joo, hyvä. Ja oikein ihanaa kesän jatkoa, jos tässä kesän kyydyksellä tätä kuuntelet tuoreeltaan, niin kesän jatkoa. Ja sitten jos joskus katsot ehkä myöhemminkin, niin kun tähän ehkä, mikä mulla on ollut 3 kertaa mielessä sanoa tässä tähän loppuun, niin myös että luotetaan asioiden oikea-aikaisuuteen. Joo, kaikki tapahtuu silloin, kun kuuluu. Että... Niin, kaikki tapahtuu just oikeaan aikaan, oikea-aikaisesti, löytää oikeiden videoiden tai menetelmien tai ihmisten pariin just silloin, ja ne asiat aukeaa silloin, kun se on kellekin tarkoitettu, että ne ei voida niin kuin se voi olla tänä kesänä tai vaikka joskus tulevana, mutta ei sitä kannata paineita ottaa. Kyllä, hyvä. Kiitos paljon ja kiitos, hyvää kesää. Hyvää kesää.